No niin, morjesta kaikille. Ja nyt mä oon tonne tehnyt tommosen tilan, että sinne tulee nyt sitten jotain, että se on tuossa pihalla mulla jo, että mennään kattoo mitä sieltä löydetään, että löytyykö sieltä yhtään mitään. Että. No niin, elikkä tommonen pahvilaatikko tuli, että no remmit mä verin poikki siitä jo, että katsotaan mitä siellä on. Tuuks sä tuolle puolelle? Nostetaan pois laatikko. Nakku vaan siihen. Sieltä löytyy tämmönen. Vähän isompi kompura nyt ja tässä on tuottoa pitäisi olla tarpeeksi ja 100 litran säiliö kun entinen oli 50 ja tää on nyt sitten niin tää toimii 230 tää kompura. Ja katsotaan nyt minkälainen se sitten on, että mitä tässä oli tuottoa, 575 tässä oli tuotto, kun vanhassa oli 360 ja tää on 3 moottorilla ja ei on 4 siis moottorilla ja systeemeillä. Ja katsotaan mitenkä se pelaa sit kun saadaan se tuonne paikalleen ja pyörät alle ja kaikkea muuta tommosta. Että jatketaan kohta. Pistetään pyöriä alle ja sitten täytyy pistää noin ilman suorattimet vielä. Siinä on reikäkin on valmiiksi renkaassa. Onko? No. Noin. Mitäs ne on? Nää on ilman suorattimia. Nää varmaan tulee tähän näin. Okei. Oli vähän vajaat käyttöohjeet vai olitko sitä mieltä? Oli. Niin. Mitä nyt esimerkiksi puuttuu? Kaikki. Kaikki neuvot. Ei kun mitä, noi on kaikki noi systeemit mitä tässä on. Niin kun täällä on nähtävästi jotain moottorin käynnistysnappuloita tommosia. Ja sit kun se oli irronnut se perkele tarra siitä vielä, niin tää oranssi. niin vähän tuli ihmeteltyä, että mitä vittua, mutta se löytyikin sit tuolta laatikon pohjalta. Että. Niin. Noin. Yksi pyörä vielä ja tätä maksellaan 3 vuotta niin kuin tuota hiekkapuhalluskaappia. Niin, että osa maksulla. Niin. Ei persaukisilla ole varaa ostaa kerralla mitään. Ja turha luulla, että rahoissaan tässä olla. Niin. Mutta päinvastoin. Muutama kymppi kuukaudessa lyhennellään aina. Joo. No tää ja kompura, niin vähän reilu 50 kuussa. Niin yhteensä. Niin. Niin ei se nyt paha oo. Ei.
Jos vaan pystyy siihen. Niin. Ei aina pysty siihen välttämättä kaikki. Että. Nyt se pitäisi olla muka valmis. No niin. Katsotaan kohtaan, kokeillaan käymään, kun saadaan sisälle. No niin, katsotaan. No niin, meillä on piuha on seinässä. Nyt kokeillaan, että mistä päin tulee liaskapihalle tai jotain muuta, kun vedetään napista käymään. Tuolla se. Nyt on 3 moottoria. Nyt lähti 4 moottoria. Se käynnistää sellainen yksitellen ja ei oo mikään kauhea älämölö. Ei on niin. Huomattavasti pienempi meteli kuin noissa vanhoissa kompuroissa. Oo. Kun saadaan vielä paikalleen se kohta tunne. Joo. Katon nouseeko noin piisarit tuo. Tää niin tuolla. Tää heijastaa. Nousee. Tulee painetta joo. Jollekin puolelle tulee. Kohta 90. Ootko tyytyväinen tähän asti? No tähän asti, sit kun pääsee vielä kokeilemaan sitä, niin sit sen näkee. Niin. Saadaan paikalleen se ja sähköt vereltyä sille ja letkustot ja kaikki, niin sit nähdään. Joo, selvä. Ja katsotaan, että se pääsee kotiin. No niin, kokeillaan. Mä päästän, siellä on 8 paaria nyt painetta, niin päästetään pois ja katsotaan, missä se lähtee taas päälle. Ei vielä käy. Nyt 6 paarissa rupee käynnistelee taas noita Joo. moottoreita. Niin kun tämähän oli semmoinen, että kun ei ole voimavirtaa, niin tää oli semmoiseen taloon suurin mahdollinen kompura. Joo. Oh. No niin. Otetaan vähän painetta pois. Oho, kuampas. Ylläri. Heti sieltä tuli kosteutta. Tuliko jo? Tuli. Niin kuin ohjeessahan oli, että pitää kerran viikossa tyhjentää. Että se Joo. voi olla niin vaativa sitten, kun tää on öljytön tosiaan tää kompura. Noin. Selvä. Oli siinä koekkä. Sitten Kaljalle. Eli Jaffalle. Moi moi! Ei nyt vielä moi, mutta jatketaan vielä tänään. Ei mulla oo. Viipi on juonut pepsit kauan. Mitä? No niin, sinne se sijoittui. Meillä on hyvin ilmatilaa yläpuolellakin ja molemmilla sivuilla on ilmatilaa aika reilustikin. Että vähän sen pitäisi siellä pärjätä oleen. Että täytyy nyt katsoa ne noin lämpöreleet ja kaikki, että se ottaa virrat pois sitten päältä. Että jos se lämpiää tuo liikaa, niin tehdään sitten isompaa tilaa sille jo. No on nyt pikkasen isomman kokoinen mitä toi vanha, että vanha kompura on tossa ja sen saa viedä sitten jemmaan kanssa. Ja sitten täytyisi ruveta siivoon, että täällä on kaikki levällään nyt tavarat mitä mä tosta otin pois, kun mä jouduin siirtämään ton kaapin ja sitten ton työkaluvaunun, niin
Täytyy tohon yksi hylly tohon väliin varmaan katsoa, että noita voi vähän nostaa ylemmäksi ja nyt katsoo, jos saisi yhden tommosen häkkihyllyn vielä tohon sitten, niin pysyisi tavarakki hyvin siellä sitten ja tollai. Ei kai tässä nyt muuta sitten ottaa. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, mitenkä se toimii, että kun mä rupeen hiekka puhalteleen sun muuta, niin mitenkä siinä riittää sitten paineet ja kuinka se lämpiää ja tollaiset katsellaan ne, mutta en mä nyt muuta sitten, mä rupenkaan lopettaa nyt ja menen tekemään teille videon tästä ja tuu joku päivä jatkaa noita siivouksia sitten tosta. Eli se nyt on tommonen sitten, että siinä on 4 moottoria ja 8 sylinteriä ja mä katsoin saada 4-sylinterinen moottori, mutta 8 siinä noita on noita mäntiä, että semmonen vekoti ja täällä on sitten tossa näkyy niinku sen noi arvot mitä siinä on ja tullain. Ei tässä nyt muuta tällä kertaa, että kiitos kun kattelitte videon ja kanavaakin saa tilata ja tollain, että se on jälleen kerran sitten taas, että kiitti ja moi.